Minkä takia sä oot ehdolla näissä vaaleissa? Mä olen ehdolla sen takia, että mun mielestä suomalainen palkansaaja, eurooppalainen palkansaaja tarvitsee itselleen vahva edunvalvoja Brysseliin, semmoisen, joka ymmärtää sen, että hyvinvointiyhteiskunta rakennetaan työllä, hyvällä työllä, hyvillä työehdoilla. No, mitä sä itse voit tehdä sitten tälle asialle? Ensimmäiset muutosaskeleet, mitä unionissa pitäisi lähteä tekemään, olisi 2 keskeistä toimenpidettä. Toinen on se, että pistetään harmaa talous kuriin, verokierto kuriin, veroparatiisit kuriin. Sitä kautta me saadaan lisää veroeuroja yhteiskunnalle. Ja itse asiassa näiden verokiertäjien kurilaitosta, siitä ei kärsi kukaan muu kuin nämä verokiertäjät ja vilunkiyrittäjät itse. Hyötyjinä ovat sekä rehelliset yrittäjät, kun heidän kilpailukyvyys paranee, palkansaajat, kun ne saa kunnollista palkkaa, mutta myöskin yhteiskunta, joka saa lisää verotuloja. Toinen asia, mitä Euroopan unionissa pitää muuttaa, nämä tiukat kuristuspolitiikat, mitä Euroopan unioni on esittänyt talouspolitiikan korjausvälineinä, ne pitää lopettaa ja pitää siirtyä tekemään semmoista talouspolitiikkaa, jolla rakennetaan työtä, ylläpidetään kotimarkkinoiden kysyntää, sillä pidetään huolta siitä, että palvelualoilla pysyy työllisyys yllä. Kreikka on erittäin surullinen esimerkki samalla tavalla kuin Espanjakin siitä, mitä tämä kiristys- ja kuristuspolitiikka on aiheuttanut. Kreikassa nuorisotyöttömyys lähestyy 60% rajaa. Vaan haluaa kysyä, että millainen tulevaisuus on semmoiselle yhteiskunnalle, jonka nuorista 60% on vailla työtä ja tulevaisuuden näkymää.